oon Johanna, joogaopettaja ja hoitaja myöskin. Teen intialaista päähierontaa joogaohjauksen lisäksi. No musta tuntuu, että mulla ei oikein ollut muuta vaihtoehtoa, että se joogan ohjaaminen ja hoitaminen on mun tehtävä täällä ja haluan sitä jakaa ihmisille ja se tuntuu äärettömän luonnolliselta ja tärkeältä, merkitykselliseltä työltä. Parasta on aidot kohtaamiset ihmisten kanssa, semmoiset jaetut hetket ja tietysti se jaettu harjoitus, mikä tehdään. Ja sitten myös se, miten näkee sen muutoksen ihmisissä, mitä harjoituksen myötä sitten tulee, joko välittömät muutokset tai sitten pidempiaikaiset. Elämä on aika ihmeellistä ja tuntuu, että on semmoinen niinku tutkimusmatka ja on kauhean utelias selvittää, että mitä kaikkea sieltä tulee. Joskus ne on tosi vaikeita juttuja ja asioita ja sitten joskus ne on helppoja ja kevyitä, mutta jotenkin kun luottaa siihen, että kaikki menee just niin kuin pitää ja kaikessa on jotain kaunista, niin oikeastaan se kokonaisuus ja elämän ihmeellisyys saa nouseen joka aamu.